annetaan lyhyenä. Jalonen laittaa jalkansa vapaaksi. Ja lopulta sieltä pääsee laukaisun esittämään Sampo Venga. Kun sitten erilaista varjoa tätä kulonpotkussa, lopulta Tapani saa pelattua ja sieltä tulee Rasmus Holmalle paikka. Ja Holma käyttää sen hyväksi, puskee pallon vasempaan yläkulmaan. Kova kamppailutilanne, Musacci vastaan Enqvist. Enqvist voittaa, vaikka häntä hieman rikotaan tuossa tilanteessa. Pallo pysyy Piffenillä. Sitten Voka laittaa hyvän pallon. Ja hyvä tilanne on syntymässä, mutta aivan tilanteessa ei ehdi. Victor Johansson tuohon tilanteeseen. Roiha pelaa laitaan, sieltä löytyy Jalonen. Jalonen ottaa muutaman askeleen pallon kanssa ja lähettää keskityksen. Musacci on vapaana ja Musaccilla on paikka, mutta niin vain Usama torjuu. Sitten paikka Simo Roihalle ja pallo maaliin. Jälleen kulmapotkusta pallo maaliin ja TPS lisäjohdon nyt sitten 2-0. Maalin tekijä Simo Roiha. Sitten Voka lähtee keskialueelta yritykseen, mutta näkee, että siellä on maalivahti Jere Koponen hieman ulkona maalista. Sitten Junior näyttää harhautus. Syöttö laitaan Sundmanille. Musacci, puolen vaihto, sieltä löytyy Sundman. Sundman vasemman jalan keskitys ja hyvä keskitys on, mutta aivan siihen Musacci ei ennätä. Sitten pelataan Alpio Musaccille tahalla paikkaa. Santeri Pohjalainen tarjoilee ja lopulta Alpio Musacci pääsee yrittämään. Harvoja erikoistilanteita. Ja sieltä tulee vaarallinen keskitys tulee ja se ohjataan pallo maaliin. Maalin tekijänä 25 Tomas Radetski. Vaarainen pallo tulee ja siitä pusku. Ja jälleen pääsee yrittämään Tomas Radetski, mutta tällä kertaa pallo yli maalin. Ja pallon menetys. Sitten lähtee laukomaan Jesper Karlsson ja morjesta pöytään lähtee sellainen laukaus, että se viuhuu kyllä vasempaan yläkulmaan. TPS lisää johdon 3-1. Maalin tekijänä on numero 20 Jesper Karlsson.